Lapin ammattikorkeakoulu on ollut mukana toteuttamassa kansainvälistä DIT4Bears-hanketta vuosina 2020–2023. EU:n Colarctic-rahoitteisen hankkeen tavoitteena on edistää disruptiivisten informaatioteknologioiden hyödyntämistä Barentsin alueella. Lapin AMK:n toiminnan fokus oli alun perin poroihin liittyvien liikenneonnettomuuksien vähentämisessä IoT-teknologiaa hyödyntävän digitaalisen alustan avulla. Hankkeen alkuvaiheessa tehdyn kartoituksen tulokset kuitenkin osoittivat, että monet näistä ulottuvuuksista ovat jo jollain tasolla olemassa ja sidosryhmien käytettävissä. Tämän vuoksi painopistettä siirrettiin teknologian kehittämisestä porojen liikennevaroitusten ekosysteemien kehittämiseen. Porojen liikennevaroitusten liiketoimintaekosysteemissä on jo monia olemassa olevia toimijoita. Ekosysteemin kuvaus perustuu hankkeen aikana tehtyihin eri osapuolten haastatteluihin sekä kenttätyöskentelyyn ja havainnointiin. Porojen omistajat käyttävät kasvavassa määrin paikannussovelluksia eläintensä paikantamiseen. Havaintojen perusteella paikannuslaitteita on asennettu eläimiin, joita muut eläimet seuraavat, ja tällä tavalla tiedetään, missä suuri osa eläimistä liikkuu. Tällä hetkellä paikannusta kuitenkin käytetään muihin käyttötarkoituksiin kuin liikenneonnettomuuksien ehkäisyyn. Ekosysteemin toiminta edellyttää, että porojen omistajat olisivat valmiita jakamaan eläintensä sijaintidataa. Ekosysteemissä poron omistajan tehtävänä on asentaa laitteet ja vaihtaa virtalähteet säännöllisesti. Poron omistajat luonnollisesti myös omistavat keräämänsä dataa sekä maksavat palvelumaksuja paikannussovellusten tarjoajille. Paikannussovelluksia poron omistajille tarjoaa tällä hetkellä useampi kotimainen ja yksi ulkomainenkin palvelun tarjoaja. Ekosysteemissä näiden yritysten tehtävänä onkin tarjota ja kehittää sovelluksia, joiden kautta eläinten sijaintien seuraaminen mahdollistuu. Sovelluksia käyttävät poron omistajat maksavat palvelumaksuja ja laitemaksuja palvelun tarjoajille. Yksi keskeisimpiä varoitussovelluksia on tähän mennessä ollut Porokello, jonka toiminta perustuu käyttäjien aktiivisuuteen porohavaintojen ilmoittajina. Porokello-palvelu kuitenkin joutui rahoituksen puuttuessa lopettamaan toimintansa vuoden 2022 lopussa. Jäljelle jäi vain julkinen Wintraficin liikennetilannepalvelu, ellei uutta varoituksia jakelevaa toimijaa synny ekosysteemiin. Varoitussovelluksen tarjoajan rooli on siis liiketoiminnallisesti haasteellinen. Varoitussovellus on kuitenkin keskeinen palvelu, jonka kautta seurantatiedot ekosysteemissä välittyvät ajoneuvojen kuljettajille. Ajoneuvon kuljettajan roolina on vastaanottaa varoituksia ja myös luoda varoituksia omien havaintojensa perusteella. Ajoneuvon kuljettaja voi olla paikallinen tai ulkopaikkakuntalainen, yksityishenkilö tai ammattikuljettaja ja niin edelleen. DIT4Bears-hankkeen aikana havaittiin, että ekosysteemin keskeltä puuttui yksi keskeinen toimija, nimittäin datan välittäjä, joka keräisi porojen sijaintidataa useilta porojen paikannuspalveluiden tarjoajilta. Kerääminen edellyttäisi tietysti porojen omistajien lupaa. Tätä kerättyä ja koostettua eläinten sijaintidataa voisivat hyödyntää sovellukset, jotka varoittavat ajoneuvojen kuljettajia. Poron omistaja siis kerää datan ja omistaa sen käyttöoikeudet. Paikannussovelluksen tarjoajat mahdollistivat datan keräämisen ja kehittävät sovelluksia, joiden kautta porojen sijainteja voidaan seurata. Ekosysteemissä tiedon loppukäyttäjä eli ajoneuvon kuljettaja vastaanottaa varoituksia reaaliaikaisesti liikenteessä ja toisaalta myös tarjoaa omaa havaintodatansa varoitussovellukseen. Varoitussovellus toimii loppukäyttäjän ja datan koostamisen yhteisenä väylänä. Jotta ekosysteemi toimisi oikein, tarvittaisiin edellä mainittujen välille datan välittäjä, joka kerää tiedot eri paikannussovelluksista ja muokkaa datan varoitussovelluksien käyttöön soveltuvaksi. Datan välittäjän rooliin liittyy kuitenkin teknologisia, sopimuksellisia ja liiketoiminnallisia haasteita.
Vielä tällä hetkellä ekosysteemin toimivuuden edellytyksenä on useampiakin haasteita. Jotta liikenneonnettomuuksia voitaisiin estää, täytyisi pystyä paikantamaan riittävä määrä poroja. Sen lisäksi, että eläimillä on kattavasti paikannuslaitteita, tulisi laitteiden ilmoittaa sijaintinsa riittävän reaaliaikaisesti. Porojen sijaintitietojen jakamiselle on myös rajoituksia, koska tietojen julkistaminen voisi johtaa esimerkiksi ilkivaltaan. Datan keräämiseen ja jakamiseen liittyy keskeisesti myös liiketoiminnallinen puoli, eli toiminnan tulisi olla jokaiselle ekosysteemin osapuolelle tarpeeksi tuottavaa. Tavoitteena oleva liikenneturvallisuuden parantaminen myös edellyttää, että varoitussovellusta käyttää mahdollisimman suuri osa poronhoitoalueella autoilevista ihmisistä. Porojen liikennevaroitusten ekosysteemin toimivuuteen liittyy siis monia teknologisia ja liiketoiminnallisia haasteita. Asian ratkaisulle luo kuitenkin pohjaa se, että porojen paikantaminen nähdään myös hyödylliseksi ja sillä on kysyntää elinkeinon parissa. Ekosysteemin kehittyminen edellyttäisi, että monia ongelmia pystyttäisiin ratkaisemaan ajallisesti lähellä toisiaan. Esimerkiksi paikannustiheyden kehittäminen, paikannuslaitteiden kattavampi käyttöönotto ja varoitusten välittäminen autoilijoille täytyisi kaikki ratkaista kohtuullisen lyhyen ajan sisällä. Jatkossakin tarvitaan laaja-alaista vuoropuhelua ekosysteemin eri toimijoiden kesken, jotta ratkaisu olisi aidosti kaikkia hyödyttävä.